Suomessakin keikan heittäneet Solangeilta läpimurtokappaleen Losing You vuonna 2012. Se on tässä. On tehty yhteistyössä Off Montreal yhtyeen Kevin Barnesin sekä brittiläisen Dev Hinesin kanssa, joka tunnetaan paremmin myös Blood Orange sekä Lightspeed Championina champion, artistina. Anna pari oli katsomassa, eikö vaan, tuota Solange-keikkaa teokkuisessa musiikissa. Kappale, joka tässä äsken soi, niin tuli sitten loppupuolella. Ja kyllä vaan, se oli just se kappale, se soi, koska tähän oli aika sellainen pienesti ollut kontaktissa yleisöstä. Ehkä se ottaa aika moni oli silleen, no hei, all right, kyllä se sopii piirtää. Ja sittenhän me taas tänne Puheen aamu. Yle Puhe. Alina Kuloa, mitä sinulla on asia? Niin on nopeampi kysymys. Mä mielestäni on hyvin kuva. Mä oon aina miettinyt tuota, että nyt tavallaan tarkoitus biisistä. Niin. Kun tulee sellaista, niin tänne, että tämä on aina yhtä ärsyttävä lyhyesti. Tämä on aina yhtä ärsyttävä, että taustataan piikkaa tuossa biisissä. Niin kuin joku kissa. Se on ihan kiva narratus. Mä tykkään sitten aivan ihan. 20:10 on kello ja sitä, mitä minä rakastan, on että meidän uutistoimittajamme Monna Tervo on tänne tullut myös paikan päälle. Hyvää huomenta! Mä ajattelin tulla puhumaan taas sähkötupakasta. Siis juttu alkoi tänään siitä, että sähkötupakan mainostaminen jatkuu markkinaoikeuden kielosta huolimatta. Ja markkinaoikeus siis kielsi hiljattain sähkösavuketta Finvapen mainoslauseen 40 000 euron sakon uhalla. Ja viikon kuluttua päätöksestä, eli parisen viikkoa sitten, yritys julkaisi Instagramissa ja Facebookissa mainoksen, mutta eri sanakääntein. Eli mainostaminen jatkuu, mutta juuri tätä kyseistä mainoslausetta ei siinä käytetty. Ja erimielisyyttä on myös siitä, että saavat sähkösavuketkauppiat myydä makunesteitä vai eivät. Suomessa on tiukka lainsäädäntö muuhun Eurooppaan verrattuna näiden makunesteiden osalta. Ja kauppiaiden mielestä nämä aromit ovat elintarvikkeita. Ja viranomaiset katsoo, että ne on tupakkatuotteita. Ja hallinto-oikeuksissa on meneillään 9 asiaan liittyvää oikeudenkäyntiä. Ja mitä ne oikeastaan ovat, saanko niitä myydä. Ja näin Finvapen toimitusjohtaja Suomen sähkösavukkeiden puheenjohtaja Petri Mäntysalo ja Valviran ylitarkastaja Isabella Lenzioni kommentoivat asiaa. Yle Puhe. No, sosiaalisessa mediassa voidaan arvostaa näitä tuotteita, jotka ei ole tupakkaneet. Makuaromeja sekä sitten tällaisia akkuja ja akkulatureita. Eli sellaisia tuotteita, jotka ei kuulu tupakkalakiin. Eli sitten markkinointi myöskään ole kiellettyä. Niin no, ensinnäkin makuaineet on selvästi tupakkalain alaisia tuotteita ja niiden käyntiä ei saa edistää, koska ne on sähkösavukenesteitä. On todella vahvoja. Toinen sanoo toista ja toinen toista. Onhan se näin, että siinä tupakkalaissa on kyllä tarkkaan määritelty, että mitä kaikkia on sisällä, niin kyllä sieltä aika selkeästi ne sähkösavukkeetkin löytyvät. Sitten just tämä, että no, mitä ne makuaineet on. Tosiaan näitä elintarvikkeita vai ei. Ollaan tapoja kiertää sitä. Niin, sieltä löytyy. Kuitissa voi lukea, että leivottu tarvike tai vastaavaa, mutta onhan se tavallaan vähän naurettavaa, että se joutaa niin kuin tällä tavalla kiertämään sitä. Mutta siellä on tietysti se ajatus, että tämmöiset ehkä ajatellaan, että houkuttelee sitten nuoria tupakoimaan. Nyt tupakointi sinänsä sen suosio on ihan selkeästi laskenut. Röykiä kuin joskus aikanaan, mutta se on uusi tapa. Ja eihän me välttämättä ihan tarkkaan tiedetä niistä terveysvaikutuksista. Yhdysvalloissa tosiaan on ollut näitä kuolemantapauksia, että se edetään edelleen. Että ne ilmeisesti liittyy sähkötupakan polttoon tai käyttöön, mutta millä tavalla, niin nämä on vielä tämmöisiä tutkimattomia juttuja. Markkinoille oli tullut uusia tämmöisiä nesteitä, joissa käsittääkseni osassa on jopa sitten huumaaneita, joita THC:tä ja ne ei ole oikein sitten toimineet yhdessä, paitsi sillä tavalla, että se on tullut sairaala ja jopa kuollut. Mutta eipä olisi ensimmäinen kerta, kun näitä markkinoita kierretään tällä tavalla, että annetaan joku tämmöinen leivonnais tai joku leima, koska muistan, kun tuossa vähän aikaa sitten oli vahvasti esillä nämä hyönteiselintarvikkeet, niitä ei saanut EU-lain puitteissa myydä Suomessa elintarvikkeita, vaan Suomessa on oikeasti kiinni jo somisteena. Kivoja pikkusirkkoja siinä.
keittiön pöydällä. Joo, mutta tässä nyt sitten oikeudessa on näitä tapauksia ja niitä yritetään ratkaista. Tämä Valtran Lenzioni muistuttaa, että tupakkalaki kieltää myös sähkösavukkeiden markkinoinnin. Se on siellä ihan selkeästi se kielto. Siitäkin on sitten vähän tämmöistä tulkinnan varaa. No, kassikohun keskellä painiskelevan Stockmannin heinä syyskuun tulos on julkistettu ja se oli suunnilleen ennallaan. Liikevoitto oli 5,4 miljoonaa euroa, eli hieman vähemmän kuin vuotta aikaisemmin. Lindex paransi tulostaan, mutta siitä huolimatta Stockmann edelleen selvittää, että miten se saisi tämän vaatekauppaketjun myytyä. Perusongelma on edelleen se, että nämä Stockmannin tavaratalot eivät houkuttele väkeä. Eli ihmiset on siirtynyt enemmän verkko-ostamiseen ja se näkyy tietysti tämmöisessä perinteisessä tavaratalokaupassa. Ja siellä on meneillään neukonen kulukuuri. 40 miljoonaa euroa pitäisi saada vuosittain säästöön. Ja toivotaan, että nyt ensi vuonna sitten alkaisi näkyä se säästö vihdoin siellä tuloksessakin. Mutta en tiedä. Yhtiöllähän on uskaa kanta-asiakasohjelma, eli nämä hienot eriväriset kassit, joita sitten saa aina sitä makeamman värisen kassin, mitä enemmän sieltä ostaa tavaraa. Arvokkaampi asiakas tässä. Kyllä, että miten tällainen... Saatiin tulla. Nimenomaan, että tämä suuree suomalaisiin. On suomalaisia ihmisiä. Henkilötyövuosista puhuttu suomalaisista irtisanomista. No tässä ei tässä ole siitä ollut tietoa, mutta sitten jos ajatellaan, että 400 euroa vuodessa, niin en tiedä, mutta toivotaan, että ei ainakaan koski sitten henkilötyövuosista. Pasilaan avattu kauppakeskus Tripla on sitten keskustelua pikamuodista. Siellä tämmöinen myyjien näkyy sen, että silloin ajaisi viikonloppuna. Se avasi 5 myymälää ja siellä kävi kauppa ihan hurjana. Tämmöistä niin sanottua pikamuotia. Ja yläjutussa tämmöinen muotioikeuden väitöskirjatutkija varatuomari Heidi Härkönen sanoi, että suomalaiset sanovat arvostavansa vastuullisuutta, sanoivat, että he arvostavat kotimaista työtä, mutta ei vaan näy käyttäytymisessä. Edelleen määrää, ja siinä vastuullisuus on sitten arvokkaan, että tämä on muotin oikeuden tutkija. Se vähän sama asia, että katsomme dokumentteja ja muutakin dokkareita, mutta siellä parit pyörii ja beijaa. Se määrittää. Niin aivan tämä, mistä ohuesti tuossa jo otettiin tämä kognitiivinen dissonanssi. Tiedetään, mitä meidän pitäisi tehdä, mutta teemme tehdä. Joo, siis kaiken kaikkiaan tekstiilijätteen määrä näyttää jatkavan kasvuaan ja Suomen ympäristökeskuksen mukaan suomalaisten vaatekaapista heitetään vuosittain pois keskimäärin noin 13 kiloa jätettä. Ja tässä nyt esimerkiksi tässä yleensä Ilmonen sanoo Ylelle, että jätteiden koostumusta tutkitaan säännöllisesti. Tässä tutkimuksessa tekstiilijätteen määrä sekajätteen joukossa on lisääntynyt, eli ei ainakaan vähentynyt, koska ja viime vuonna suomalaiset osti rahaa käytettiin kuitenkin aiemmin. Se kertoo siitä, että ostetaan niitä halvempia jätteitä. Niin siellä Triplassa oli ollut joku tässä uudessa. Helsingin Pasilan, että kyllä on, niin siellä oli joku tai ottanut tällaisia kuvia, joita jossain iltapäivälehdessä taidettiin uutisoida näistä kuvista, niin että tällaisessa uudessa pikamuotikaupassa ne pöydät niin kuin hirveiltä, jos on sen sellaisenaan, että jotenkin se ehkä vaatteiden ja muodin arvostus ei kyllä siinä kohtaa loistanut olemassaololla, vaan pikemminkin poissaololla. Näinpä. No, tänään muistutuksena vielä, että Ylen nettisivuilla voi osallistua keskusteluun siitä, että ovatko suomalaisten käsitykset sisäilmaongelmista liioiteltua. Tätä mieltä on THL, se selvitti ensimmäistä kertaa suomalaisten tietoja ja sitten käsityksiä sisäilmasta. Ja tutkimuksen mukaan ihmiset kokevat sisäilmaan liittyvät terveysriskit usein suurempina ja vakavampina kuin mitä ne tutkimustiedon perusteella ovat. Ja siis ongelmana on se, että nämä eriävät
käsitykset sisäilman merkityksestä terveydelle aiheuttaa sitten aiheuttaa hämmennystä, mutta sitten myöskin ihan sitä, että on hankalampi lähteä korjaamaan ja löytämään ratkaisuja niihin sisäilmaongelmiin ja esimerkiksi hoitamaan niitä ihmisiä, kun ei oikein tiedetä, että kuinka vakavasta asiasta oikeasti on kyse vai onko ne ihmisten sellaisia tulkintoja niistä omista oireista. No näin sanoo Helsingin yliopiston ja THL:n kansanterveystieteen professori Uwe Pekkanen. Tämä on juuri se ongelma, että jos on hyvin erilaiset näkemykset siitä sisäilman terveysvaaroista ihmisiä eri ryhmillä. Se luo tietysti ristiriitoja, jos ihmisillä on aivan vääriä odotuksia, eli luo sitä vähättelyn tunnetta. Näin siis professori Juha Pekkanen. Ja hän muistuttaa, että tutkimustiedon perusteella lähes kaikissa rakennuksissa on näitä kosteus- ja mikrobivaurioita niiden elinkaaren aikana, mutta vain pieni osa näistä vaurioista on vakavia, että ne ihan oikeasti lisäävät riskiä. Puheen aamu. Kiitoksia Monna Tervolle yhdistämisestä. Tasan 10 eli 11 minuuttia, 10 minuutin kuluttua lisää uutisia tällä kanavalla eli Yle Puheella. Hyvää huomenta. Voin aamu käynnissä Alina Kulvana Kapia ja Jouni Kenttämä täällä seuraavassa. Gumoron. Gumoron. Ja se on, mikäs viikko se olikaan? Se on Halloween. Puheen Halloween. Niin mua vähän harmittaa, miten vähän te, jotka on hemmetin Halloween viikolla, niin minä. No, kyllä me ollaan kaikki ollut samalla tavalla vähän spontaanisti. Niin ollaan. Niin. Sä katsoit tappaa. Toissapäivänä. Siis joo, niin teillä on... Me ollaan tämän keskiviikon osalta tämä Halloween huikko. Ja mä haluan nyt tuoda tähänkin, tämänkin päivän puheenjohtajan pienen palan Halloween huikkoa. Että sä korjaat sun tilanteen. Niin usein, kun me valitetaan sitä, että kaiken maailman juhlia, typeriä juhlia sieltä Amerikasta, niin, turhan päivästä, kaiken maailman Halloween. Ihan turha sanoa niin, koska kyllä se on kuulee Euroopasta sitä Amerikkaa vietty. No niin, bumerangina tulee tänne takaisin vaan. Kyllä, nimittäin siis jopa saattaa mennä yli 2000 vuoden taakse, kun ruvetaan Halloweenista. Tällainen kelttiläinen pakana juhla. Siitä niin kuin lähtenyt alun perin liikkeelle. Ja siinä on tietystikin sitten kesän vaihtumista tämmöiseen pimeään aikaan juhlistettu erilaisin menoin ja sitten sitä kautta joskus aikanaan skottilaiset ja skottilaiset tuonne Amerikan maalle lähtivät, niin nämä taikauskot siirtyi sinne sitten mukana. Ja siihen tietysti on alun perin liittynyt tämmöinen häätäminen on ja tanssittu jonkun tulien ympärillä ja sitten sillä tavalla niinku, mutta tää puhuttu tavallaan on oikeesti sieltä aikojen saatossa muuttunut. Joo, kyllähän siihen kaupallistumista on tietenkin tullut mukaan, kun ihmiset ovat lähteneet tähän ilomielin messiin ja trick or treatit ja kaikki muut vastaavat ovat sitten se amerikkalainen kuorotus päällä. Mutta kyllähän tässä on hyvin paljon samoja piirteitä kuin ihan supi suomalaisessa kekrijuhlassa, joka on myös tuhansia vuosia vanha perinne ja liittyy tähän elonkorjuuksiin. Mutta siinä on ollut myöskin tämä sama kekripukki ja siellä poltetaan tämä kekripukki sitten myöskin ja tällaisia kokkoja ja muuta vastaavaa. Ja, eli ei se nyt täysin irlantilaista tai anglo-saksien samantyyppistä juhlintaa on ollut varmaan vaikka ja missä, mutta ja itse asiassa jossain vaiheessa on jopa ollut vähän niin kuin kristitytkin on yrittänyt saada sitä omaksi juhlakseen. Että, no tietenkin. Niin, että sit, itse asiassa sitä Halloween, Halloween sana kertoo, siis sienen kertoo, että se juontaa juuri, että on Hallows eli kaikkien pyhien niin kuin aatto, joka on ollut ennen pyhien päivää, eli All Saints Day, joka sitten taas niin kuin marraskuun eka päivä. Tulevana viikonloppuna pyhän päivä. Juuri näin, niin sitten tämä All Hallows Eve oli sitten niin kuin Halloweenin tällainen. Mutta nykyään se nyt on, myönnetään, julkisten pukeutumista seurataan, mutta se on jossain, se on vähän äitynyt myös siellä Jenkeissä juhlinta, se olisiko 30-40-luvulla siihen pisteeseen, että siellä on jopa ruvettu vähän niin kuin räjäytymään siinä määrin, että sitten jossain vaiheessa se on jotain suunnattu enemmän itse asiassa lasten juhlaksi. Se oli enemmän silloin alkuun, niin aikuisten tietenkin ja ryppäämistä varmaan ja typerää, mitä me aikuista aina tehdään, niin sitten onneksi lapset otti tämän tilanteen haltuun ja tästä on juhla.
oliko siinä jotain uskonnon sotia myöskin tai tämmöistä konfliktia sen suhteen, että on pakanoiden juhla. Siinä saattaa olla jotain sellaistakin, että sitä ei vaan ymmärretä tietyissä ruskassa piirissä samalla tavalla. Mutta ystävälleni Mattille terveisiä tuonne American Buffalo, New York, sanoo käyttävänsä joka vuosi Halloweenin yhden kuukauden rahaa. No niin, se on tärkeä. Se on hänelle se tärkeä. Aivan juttu. Mahtavaa. Joo, yhdistelee oman talonsa ja on bile, että kaikki tietää, että Madon Luo voi mennä paljon bailaamaan ja rakastaa tätä ja antaa itselleen jotain pukua, niin kyllä Madon Luo kuule puvuu. Ystävästä, että huomenna kun mä en ole tässä lähetyksessä mukana, niin te muistatte jotenkin tämän Halloweenin, koska sitten perjantaihin tämä niin kuitenkin tämä Halloween-viikko. Ja hiljaa lapsi tulee huomaan kaupasta ja kaupoittamistekemisestä. Hei, Yle Areenasta. Jälleen kerran täytyy sanoa, Helsinki Mansplaining Massacre löytyy sieltä. Maailma paranee puheen aamu. Eli Rautsi ohjaama mies, joka ohjaa 10-15 Yle puheen aktiohjelmaa, on täällä paikan päällä. Kun se alun työntää omaa nyt tähän kurpitsaan ja sanoo, että kyllä ainoa oikea lapsilta varastettu ryhmä. Se on Patrick's Day. Silloin ei tarvitse miettiä, että saiko tässä nyt jonkun Halloweenin varastettu ikkua vai ei? Sulla on vihreä, eikä ohreä päällä, kuin irlantilainen konsolien parantaa. Kerran kun menin salakantumassa teillä, kerran paikallisen irlantilaisen, niin siellä yksi kaveri, aika punainen nenä, oli hänellä jo siinä vaiheessa. Hänellä oli semmoinen paikallisen irlantilaisen panimon. Tötterhattu päälle. Käykää tilauksessa itseänsä tai kyseessä, että saatte tekin tällaisen hatun. Siellä sai kantanut tuota hattua kuin kruunua konsona. Mutta niin tänään ei puhuta. Tänään puhutaan nimittäin siitä, että kannabisaloite, joka tähtää sen on edestynyt eduskunnan käsiteltäväksi. Ja tänään puhutaan juurikin kannabiksesta. Sen laillistamista ja minua näin aktiivisesti kiinnostaa se, että minkä takia tämä kannabis tai siihen liittyvä lainsäädännön keskustelu on Suomessa ihan käsittämättä mielestäni heikkoa. Useat poliitikot menevät aika hyvin suppuun ja samat vanhat poterot, jotka ovat tuonne maan keskipisteeseen asti kaivetut, niin siellä sitten huudellaan ja kaikki THL ja muidenkin asiantuntijoiden asiat sivutetaan. Siitä siis tänään Jussi Putkilen ja Tiinan Lumpeen. Mahtavaa. Ja ehkäpä sellaiseen letkeään tunnelmaan pääsee tällä seuraavalla Suomi Rap-kappaleella Rudolf ja Aksin asialla. Dopeimmat Jumala seivaa. Hei, siellä sä käytät sanan dope. Näin se on. Dope jakti hei teille 10 jälkeen. Me palataan huomenna asiaan. Moi! Mä elän kauan, ellei kuolla nauru. En mä tiedä, miksi mun pepsodet hymyhyytti. Koska mä tipun aina, kun mun fajat pääsee paukkuille. Mä nauran koko ajan, koska se on pierrut tyyny. Eikä tähän vielä riama ryyny. Mäkin samanlainen haiks, oli tää geneis. Ei mies, koska tässä on aikuisi. Me ollaan elämän ilossa ja kunnianhimosi. Ja liian freesi. Tavanen tsukun juttu, et pääsee duunaan ja putskui. Elämä on kumppu ja se hyvä tuntuu. Isä poika laatuu aikaa, jauhetaan skeidaan. Naurataan ja pääsetään kauheitaan leijaa. Joo, pandemic time. Sit ainakin tiedän olevani yhä hyvässä. Mä putki pilun tulos mun elämästä. Ja flippaa kaasu ulos mun kehosta. Se on turha taakkaa ja se haluaa enää mukaan draamaa. Mun nyt elämä on niinku paljon. Vessa, paperi, eli hyvin pyyhkii. Turha stressaa. Koska dopeimmat jumala seivät, siin on meina, ei kaikki pitää mennä hienosti. Ruudon ei oo rehmat, paikat meillä vuoksi suhtuna. Resaatu poikemies boksi, rough and tough, niin kuin nahkarokki. Kento evankeliumi ja muni ja peko Nia Larni. Resaatu and everybody, ruudon. Resaatu poikemies boksi, jumala rintama pappi ja ghetto kokki. Ja sanalle miekus kretto kokki, mitä mä meinaan? Family, you're the best. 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 Family
Taksimatkan hinnan ilmoittamisesta. Taksiliiton mielestä valmisteilla oleva määräys vertailuhinnan ilmoittamisesta ei kerro, onko joku taksi edullisempi kuin toinen, eikä koske kaikkia yrittäjiä. Liikenne- ja viestintäviraston valmistelevan määräyksen mukaan taksien hinnat pitäisi helmikuusta lähtien ilmoittaa yhteneväisellä tavalla kaikkien taksien ulkopuolella. Kiista sähkösäfökekaupan toimien laillisuudesta jatkuu yritysten ja viranomaisten välillä. Sähkösäfökekauppojen mielestä niiden myymät makuaineet ovat elintarvikkeita, mutta viranomaisten mukaan todellisuudessa tupakkatuotteita. Hallinto-oikeuksissa on meneillään 9 asiaan liittyvää oikeudenkäyntiä. Näin asiaa kommentoivat Ylen aamussa Suomen sähkösäfökekauppojen ja Valviran ylitarkastaja Isabella Lencioni. No sosiaalisessa mediassa minulla on jatkosta tuotteita, jotka ei ole tupakkalaitteisia, eli makuaromeja sekä sitten tällaisia hakkuja, hakumatuotteita. Eli sellaisia tuotteita, jotka ei kuulu tupakkalakiin, eikä sitten silloin niiden markkinointi myös kieltä. Niin no, ensinnäkin tupakkalain alaisia tuotteita ja niidenkään myyntiä ei saa edistää, koska ne on sähkösavukennesteitä. Sivukivien louhinnat ovat ennätyksellisen suuria Suomessa jo 3 vuotta peräkkäin. Kaivosalan toimialaraportin mukaan tästä louhittiin vuonna teollisuuden ja malmia yhteensä noin 50 miljoonaa tonnia. Metallimalmien louhinta kasvoi edellisvuodesta 2% ja sivukivi lähes 18%. Eniten metallimalmien Kuulinen Sodankylän Kevitsin kaivoksesta. Kannabikset maitokauppaan. Miltä maitokauppaan? Pitäisikö kannan laillistaa dekriminalisoida vai dekriminalisoida? Siellä turva? Onko kannabiksen laillistaminen vain ajan kysymys, kun katsoo kansainvälistä kehitystä? Mitä ajattelet hampusta ja hashiksesta? Onko ganja ja päihde vai suoraan terveistä? Kannabiksesta ja kannabiksen liittyvästä lainsäädännöstä on niin paljon. Vaikalla, jos on kannalla. Oikein hyvää aamupäivää. Yeah.
suomalaista on joskus maistanut marihuanaa. Puolet kansalaisista ajattelee, ettei kannattaisi riski. Alle 35-vuotiaista 60-70% kokee, ettei satunnaisessa ole mitään pahaa. Maailmalla ja Euroopassa kannabikseen liittyen liberaalit. Uruguay ja Kanada ovat laajastaneet kannabikset täysin. Muutamat Yhdysvaltain osavaltiot ovat tehneet samoin. Sekä useat Euroopan maat ovat dekriminalisoineet kannabiksen ja uusen murta valmistelee tällä hetkellä kannabiksen täysin laajastaneet. Silti suurissa kannabiksen laajastamisesta saa poliitikkojen suut suppuun ja keskustelu vaikuttaa vaikuvan marginaalin laajuus. Tiina, mitä mieltä sinä olet siitä keskustelusta, mitä nyt tälläkin viikolla kannabiksen ympärillä on mediassa käynyt? No itsehän olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että mitään uusia päihteitä tässä maassa ei pitäisi laillistaa. Että ihan on tarpeeksi vanhojakin ja ihan näillä entisilläkin saadaan päät sekaisin ja rentoutumista aikaan. Itse kannatan ainoastaan juoksua. Kysymyshän kuului, että minä mieltä olet ollut keskustelusta, mutta tämän kannabiksen hyvällä on käynyt. Oli tulossa siis. Niin, mä ymmärrän kyllä molemmat tässä keskustelussa. Ja tottahan toki se on, että kyseessähän ei ole myöskään kannabiksen laillistaminen, vaan ainoastaan rangaistavuuden poistaminen, joten siinä on monia eri puolia ja tämä on todella vaikea kysymys ja mä ymmärrän sen, että miksi esimerkiksi poliitikot on aika kieli keskellä Suomessa. No sano mielipiteesi, mitä on tässä keskustelussa? No Suomessa perinteisesti meillä on aika vahva taakka erilaisten päihteiden väärinkäyttäjinä tässä maassa ja sitten nämä terveelliset näkökulmat ja poliitikot haluaa oman viittansa ja kilpensä puhtaina siinä suhteessa, kun puhutaan paljon terveydestä. Ja sitten siinä aina vedotaan myös siihen, että entä sitten ne nuoret ja lapset. Ymmärrän kyllä, että miksi se tuntuu hankalalta.